katsotaan viimeinen viikkovlogi, video. Just tulin tuosta lähikaupasta. Meinasin, että menisin käymään oikein sittarissa, mutta koska mulla oli taas kaurahiutaleet loppu, niin mun piti mennä käymään tuossa lähikaupassa, niin sit mä toin vähän tuosta pientä muutakin täydennystä, mitä tarvi, niin en tiedä nyt, lähenkö sitten sittari ollenkaan, koska periaatteessa mä sain tuosta nyt kaikki. Mutta joo, katsotaanpas, mitä mä nyt sieltä ostinkaan. Tosi kiva, mä esittelin taas nämä kaikki ostokset, niin arvakkaa, oliko kameran nauhoitus päällä. No ei ollut. Kaikenlaista ostin, niin kuin näkyy. Okei, mä näytän kukkia ostin, koska saamani ruusut on mennyt vähän jo ikävän näköiseksi, niin vaihan tuoretta kukkaa tilalle. Nämä vihreät oksat on vielä ihan ok, niin. Mutta siis on kaurahiutaletta, maitoa, tonnikalaa, juustoa, keksiä, pikkuhosusuojaa, saaristolaisleipää ja tavallista leipää ja niin edelleen. Siinäpä se esittely sitten olikin. Siis ulkona oli taas tosi lämmin päivä. Mä panin hupparin, mutta siis ihan teepaita keli oli taas. Ihan liikaa laitoin vaatetta. Tuli lämmin, kun pyörällä kävin tuossa lähikaupassa, vaikka ei ollut pitkä matka. Tänään, vaikka ulkona on kyllä tosi hieno ilma, että houkuttelisi lähteä ulos johonkin vähän ulkoilemaan, mutta mun olisi pakko niin kuin täällä kotona sisälläkin siis tehdä jotakin, koska täällä on ihan hirveästi kissankarvaa ja pitäisi siis imuroida ja sitten pitäisi vähän pyykkiäkin pestä, sen sellaista. Sitten mulla jäi pikkasen tuo terassin siistiminen eilen kesken, kun mä lähdin noihin puuhommiin, niin ne tuolit jäi sinne levälle, niin semmoista pikkupuhastelua olisi. Katsotaan nyt, tuo imurointi nyt ehkä on se oleellisin juttu. Pitäisi saada aikaiseksi, mutta on niin lämmin ja kiva ilma olisi ulkona, että kauheasti houkuttaisi. Kyllä mä en ole pitkään aikaa käynyt missään ulkoilemassakaan, niin nyt pitäisi mennä niin kuin ulos, mutta pitäisi tehdä täällä kotonakin. Et katsotaan. Harmiko jos semmoista astia, mihin mahtuisi 2 litraa tai 2 kiloa näitä hiutaleita, että pitää ostaa aina näitä kilon pakkauksia, niin tää menee niin äkkiä. Ai niin, mut nyt mitään, pitää tehdä puuroa. syönyt ja sit mä oon kattonut pari YouTube-videoa ja muutenkin vaan oleskellut ja nauttinut elämästä. Ja päätin, että en nyt rupia lähtemään mihinkään, että vietän tämmösen kotipäivän nyt, kun mä oon täällä vielä yksin. Juniori tulee kotia varmasti tuossa illalla mummulasta. Hän on ollut siellä siis nyt viikonlopun peltohommissa. Ja nyt kun mä oon tässä nauttinut elämästä riittävästi, niin nyt mä tartun näihin kotipuuhiin. Elikkä pian nyt tämmösen ihan kotitouhupäivän. Mä laitan nyt ensimmäisenä tosta tiskit ja sit mä laitan pyykkikoneen pyörimään ja imuroin ja silleen, että nyt on tämmönen hompsunen tää viimeinen hompsunen ilmestys täällä tässä viimeisessä viikkovlogissa, mutta tämä on ainakin niin kuin totuudenmukaista, että ei ainakaan niin kuin esitetä mitään muuta kuin mitä täällä nyt ollaan. Että tällä nyt mennään. Siis sen verran täytyy sanoa vielä, että mä oon ruvennut tosiaan nyt näitä silmälaseja pitämään niin kuin enemmän. Ihan sen takia, onpa näin taas likaiset,
että mä oon nyt huomannut, että kun mä pidän piilareita töissä, niin musta tuntuu, että mulle tulee helpommin pää kipeäksi kuin mitä noilla laseilla. Ja se johtuu varmaan siitä, että kun mä näen ilman noita laseja niin kuin lähelle hyvin, siis mä en tarttisi niin kuin silmälaseja, kun mä luen vaikka kirjaa tai jotakin, katon niin kuin lähelle. Mutta sitten kun mä katon kauas, niin mä tarvisin niin kuin lasit. Ja tavallaan, en mä tiedä, siis mun pitäisi varmaan ostaa joku kaksitehon lasit tai jotakin, ikänäköä ehkä tullut tai jotain. Jotenkin tämä mun näkö on muuttunut, että se tosiaan vaikuttaa, että kun niissä mun piilareissa, tuossa mä kävin 1,5 vuotta sitten, nämä on tarkastuksessa, niin mun piilareita muutettiin sillä lailla, että siinä niin kuin vähän huononnettiin tavallaan sitä kaukonäköä, mihin mä oon siis alun perin lasit hommannut, ja sitten tavallaan parannettiin sitä lähinäköä, mutta ne ei ole kuitenkaan mikään tämmöiset niin kuin niin sanotut kaksitehot, ja siis silmälasit mulla on niin kuin vielä erilaiset vanhemmat, niin mä oon huomannut, että tosiaan musta tuntuu, että mulle tulee pää helpommin kipeäksi niillä, niin mä oon nyt sitten yrittänyt pitää noita laseja päässä niin kuin enemmän. Siis silloin varsinkin, no kotona mä oon yleensäkin pitänyt aina laseja, jos en mä oon lähtenyt mihinkään, mutta yleensä sitten kun mä oon lähtenyt, niin mä oon laittanut piilarit, paitsi nyt sitten mä oon ruvennut töissäkin pitämään noita laseja. Ihan vaan tästä syystä. Ja mä otan siis lasit pois, kun mä rupean kuvaamaan, kun mä näen siis paremmin tuota kuvaa tuosta niin kun ilman noita laseja, niin mä otan sitten helposti nämä pois. Vaikka muuten sitten pian, älkää kattoko, nämä on niin likaiset. Sen takia en kyllä ottanut niitä nytkään pois. Mutta joo, se tästä silmälasisepostuksesta nyt ja nyt noiden tiskien kimppuun. Jos olet katsonut mun aikaisemman videon ja nähnyt sen videon, kun ostin tämän järkälemäisen 4 litran pyykinpesuaineen, niin voi kertoa, että ei kannata. Siis sä maksat V:stä, kun sä ostat tämän. Eli kun sä laitat tätä normaalia, mulla on nyt tässä tätä tumman pyykinpesunestettä, niin tätä laitetaan normaalisti no keskikovaan ja no mä paan tätä yleensä tuommoinen 50 millilitraa, niin tätä mun pitää laittaa niin kuin 100 millilitraa. Eli käytännössä mä maksan sitten V:stä, että vois vähän katsoa kostelee. Ja hohoja. Täällä on nyt imuroitu, toinen koneellinen pyykkiä on koneessa. Mulla siis loppu akkukin kamerasta tosi jossakin kohtaa, että se oli tuossa latauksessa välillä, että nyt on taas virtaa. Ja sitten mä oon
putsannut kissojen vessat ja sitten mä juniori sänkyyn vaihoin petivaatteet ja sitten mitäs mä oon tehnyt? Kukaan nyppinyt ja vähän tota terassia putsannut ja sohvan siistinyt kissan karvoista ja mitähän vielä. En mä enää muistakaan, mutta nyt meinaa olla vähän kuuma. Vielä kun yläkerran imuroisin, niin sit olisi niinku aika lailla hyvä tilanne. Mutta mä ajattelin, että mä nyt voisin tässä kohtaa lopetella tätä videoa ja samalla tätä viikkovlogia. Tosi kiva, että oot kattonut tänne asti. Toivottavasti oot tykännyt ja toivottavasti oot tykännyt noista muistakin videoista, jos oot kattonut. Ja jätä kommenttia, että miltä tämmönen tuntui. Tämän videon jälkeen nyt palataan sitten ihan tuohon normirytmiin, että ei tuu joka päivä videoa. Tää oli nyt tämmönen tempaus. Viikon mittainen on ollut ihan kiva, mutta toisaalta tää on aika työllistävää, että ei nyt ihan joka päivä pysty tosiaan kuvaamaan ja editoimaan. Kuitenkin kun meinaa töitäkin tehdä, niin palataan taas normirytmiin, mutta tää on ollut ihan mukava. Ainakin omasta mielestä, toivottavasti tekin olette tykänneet. Ja siis hei, kiitos jokaiselle, joka on tilannut mun kanavan. Ihan hirmu iso kiitos, teitä on siellä jo yli 500. Mä en tiedä, pitäisikö mun pitää jotakin spessuvideoa. Joskushan mä piisee spessuvideon, kun oli tullut 100 tilaajaa täyteen, niin mä näytin sen mun koulukuvan. Että pitäisikö mun näyttää koulukuvia vai olisiko jotakin muita toiveita. Jos haluat jotakin tiettyä, tai jos teillä on jotakin tämmöisiä videoehdotuksia, mistä aiheesta haluaisitte, niin jätä toki kommenttia. En mä tiedä, teenkö mä mitään sen niin kuin spesiaalimpaa nyt tässä kuitenkaan, mutta jos on jotakin toiveita, niin saa toki laittaa mielelläni, otan vastaan. Mutta tosiaan ihan normi-meiningillä ainakin nyt tässä kohtaa jatketaan. Tosiaan katsotaan, mitä seuraavalta videolta löytyy. Mä vielä pikkasen tästä pian juomataukoa Pepsiä lasissa ja sitten jos vielä imuroisi tuo yläkerran ja sitten suihkuu, mä oon ihan hiki päässä ja aaman naama punaisena täällä. Ja sitten mä en tee enää mitään. Juniorikaan ei ole vielä tullut kotiin, kello on 27. Kai se nyt tässä pian tulee. En tiedä, varmaan myöhään tekevät kyllä niitä peltohommia, että siinä mielessä kyllä. Mutta no joo, tää oli nyt tämmönen video ja tämmönen viikko. Ja palataan taas sitten seuraavan videon parissa. Moikka!